Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä esittelen mun harrastukset ja sen, mitä mun harrastuksiin kuuluu. Esimerkiksi niin kuin partiotaito, niin kuin kilpailut ja nää. Mä harrastan siis partiota ja keppareita. Keppareita mulla on 3, mutta ne ei nyt just ole tässä mun lähettyvillä. Mä katsoin ne niin sitten loppuvideosta. Mut mä siis harrastan partiota ja mä harrastan Vehmerin vaeltajissa ja tässä on meidän partiohuivi. Tämmönen. Tollaselta näyttää meidän partiohuivi. Sitten meillä on myös näitä partiokirjoja. Tää on kun mä olin sudenpentu, mutta en oo enää sudenpentu. Ja tässä on mun sudenpentukirja. Ja nyt mä oon seikkailija, niin tässä on reppu. Ja mä voisin esitellä teille mun kaikki nämä merkit ja kertoa niiden nimet. Partiotaito-kisasta. Sitten tää on partiotaito-kisasta ja tää on partiotaito-kisasta. Tähän vielä sellainen juttu, että mullahan on tästä kunniakirja. Mä sitä kunniakirjaa nyt jos näette, koska mun mielestä peittää mun sukuni. Tosiaan mä harrastan Vehmerin valtiossa ja partiolla, niin tässä on tämmönen Vehmeri. Sitten on tämmönen Vehmerin valtajat. Tän merkin nimi on ensiapu. Tää on leikit. Tää on tämmönen, minkä jokainen pitäisi saada ainakin meidän lippukunnassa jokainen saatuna. Tän nimi on yksissä tuumin. Tän nimi on liikenne. Ja kun mä otan näitä heitolta, niin mä tiedän näiden nimet. Tän nimi on liikunta. Koit. Ja toi äsken oli liikunta, koska mä olin täällä tuossa. Mä en tiedä näiden nimeä, kun ne ei ole tuossa niinku sudenpennun kirjassa. Tämmöset. Koska sudenpennu ei kai saa näitä. Sitten tää on uskonto. Sitten alkaa se uusi uskonto. Ei kun. Mun silmään tää näyttää siltä, että tää on uskontomerkki. Mutta tää on partiotaito merkki. Tää on luontomerkki. Muistaakseni. Ja sitten äsken oli luonnossa liikkuja. Ja se kuittelu on niin iska uusi. No. Sitten tää on leirikokki. Ja mä nähtin tänne meikan. Tää on askartelu. Kädenpäin. Medio. Muistan itse, kun me tehtiin mediojuttua. Tää on kotikokki. Ja toi varmaan joku leipä. En tiedä. Ja tää on taiteilija. Näin siinä kaikki mun partiomerkit. Kait, ellei niitä on hävinnyt. Joo, ja siis jos mä joskus saan semmosen partiopaidan, niin mä kyllä ompelen niinku tähän paitaan, siihen paitaan. Nämä merkit. Tässä on nämä partiomerkit. Sudenpentujen kirja. Seikkailijoiden opaskirja. Ja partiohuivi. Tässä oli partioon liittyvät tavarat, mitä mulla on kotona itellä. Sitten kepparit. Kenen mun mielestä on hemosöpöä? Tää on siis semmonen äidin työpaikalta. Tämmönen keppari. Ja mä en pysty ratsastamaan tällä, vaikka tää on ihan hemosöpö. Mut siihen on storinsa, miksi mä en pysty ratsastamaan tällä. Ja sitä mä en nyt halua kertoa. Vielä se, että tää on siis nipsu. Tähän väliin tulee mä en muista siis mun itse tekemän kepparin nimeä. Vaikka se on semmonen basically nimi, mikä pitäisi muistaa, mutta en muista sitä. Joten tähän väliin tulee nyt usva. Tässä on usva. En tiedä mitä muuta mun pitäisi kertoa. Mähän en ole niin kuin realistinen keppariharrastaja, mutta no jos mä jaksan, mä teen sen realistisesti. Ja tämä, mullahan on näille vaan kutsunimet. Koska mä huono keksiä niitä niinku aitoja nimiä. Niin usva. Siinä oli se nimi. Mä siis harrastan keppareita tiimissä nimeltä KHT. Oh my days. Ei se voi olla KHT. Mä aina sanon KHT. Stalkeroin. Joo, Team Diamond. Mä en unohan sen. Tässä on siis mun puhelin. Tää on punainen. Ja tässä on mun toinen puhelin, millä mä julkaisen nää YouTube-videot. Joo. Niin siinä oli kepparit. Jos mä jaksan realistisesti harrastaa keppareita, niin mullahan on niillä myös harjoja. Joo.
Ja vielä tuohon partiojuttuun, että meillähän on meillähän on partiossa siis adventtikalenterit nyt myynnissä. Ja mä toivon, että mä oon ainoa. Mut jos joku sieltä harrastaa partiota, niin minä ja mun sisko ollaan partiossa. Niin meillä annetaan joka vuosi 7 kalenteria. Ja mehän ei niitä ikinä saata myytyä. Niin tosi hyvä. Meillä on niinku master. Meillä on niinku masterplan näihin kaikkeihin juttuihin. Koska mä oon myynyt vasta. No siis meille. Ja mummalle. Mut joo, kiitos kun sä katsoit tämän videon. Jos oli tässä. En mä tiedä. Mut joo, kiitos kun sä katsoit tämän videon. Ja jos sä tykkäsit tästä, niin tykkää ihmeessä videosta. Ja samalla voisit tilata kanavan. Niin saan enemmän motivaatiota kuvata useammin videoita. Ja käykää samalla myös ehdottelemassa videoita vaikka kommentteihin, jos YouTube sen sallii. Tai sitten niihin postauksiin. Mä oon kysynyt siellä videoehdotuksia, niin käykää ihmeessä ehdottelemassa. Mut joo, moikka!